Saimaavon lööpesi kasvonsa huolella sunnuntaisen Rovaniemen reissun jälkeen keskiviikkona kotihallissaan. Sijaiskärsiäksi joutui joensuulainen Liigariento, joka vei kaikki joukkueiden väliset 3 harjoitusottelua. Kun pelattiin mestaruusliigan pisteistä, ei pohjoiskarjalaisille jäänyt sanan sijaa Savon paukutellessa taululle Tylyn 3-0 voiton. Kotijoukkueen ykköstähti oli vain muutama tuntia ennen ottelun alkua peliluvan saanut Bogdan Olefer. Palkintopöydän putsannut 23-vuotias venäläinen yleispelaaja osoitti olevansa kova tekijä niin syöttöruudussa kuin verkolla. Joukkueet kohtaavat uudestaan jo lauantaina, kun OKL-hallilla ratkotaan Suomen kupin jatkopaikkaa. Joukkueiden päävalmentajat Jani Säisä ja Guntis Atars summaavat illan annin. Toki niin kuin ensimmäisenä vastustajakin pelasi hyvin. Tiedettiin, arvattiin, että niin kuin kyllä on nämä kaverit kentällä. Ehkä niin vielä, että onko Mikko siinä liperona, mutta sillä ei niin kuin yritettykään miettiä sitä, että me on 3 kertaa harjoituspeleissä nyt Saimaa voitettu ja tavallaan se niin kuin nollata ja että siellä on kovempi joukkue vastassa. Mutta niin omaa peli toki vastustaja syötti todella hyvin, että meidän vastaanotto romahti 11 ässää syötettiin meidän kenttään, niin kyllähän se sieltä niin kuin semmoinen epävarmuus lähti ja samoin meillä on sitten tuossa ollut niin nyt näissä viimeisissä peleissä ongelma tuossa 4. paikan hyökkäyksessä. Yleensä se ei ole ollut pelkästään tuossa vastaanotossa, mutta niin passitemmot yhteispeli ei toimi hirmu hyvin laitureiden kanssa ja sitten meillä vielä kun on tässä 4 tai 5 peliä 9 päivää, niin ei kerätä korjata näitä asioita. Me tiedetään kyllä mitkä on niin kuin, mitä meidän pitäisi korjata, mutta niin ei ollut aikaa vaan fiksata sitä nyt näissä peleissä. Avauspeli Rovaniemeltä ja tänään se pojat paljon parempi. Varsinkin vastaanotossa ja oma syöttö oli nyt toiminut ja se varmaan tuo ratkaisu, tämä pelin ratkaisu oli tänään. Toki se vielä on paljon parantava oma hyökkäyksissä. Varsinkin tämä vaihtopallot, kun meillä on, mun mielestä se on aika lähellä täydellinen vastaanotto tänään ja Ville pitää pelaa vähän enemmän kuvioita, ottaa mukana Paipi, ykköshyökkäjät, ei pelkä laitamiehet. Mutta no, se on, kun meillä on todella vähän kuusikko-reenit oli, se on kaikki vielä tekemistä. Yleensä oli tyytyväinen pelissä ja kun ensimmäinen peli on kotona ja tärkeä voitto, tärkeä 3 pistettä ja uskon, että se anna pojille joku itseluottamus. Se Bogdanin pelasi mun mielestä erinomainen. Toivottavasti se onnistui koko ajan tuo verran. Mutta no kyllä se löytyi myös on muita pelaajat, että jos jotain meni väärin, voi korjaa. Mutta no tänään Bogdan oli erinomainen, varsinkin verkolla.